Tämän opetusvideon tavoitteena on käydä matematiikkaan liittyvän potenssin käsite läpi. Potenssihan on siis tavallaan kertolaskun isoveli samalla tavalla kuin kertolasku on yhteenlaskun isoveli. Kertolaskussa on kyse siitä, että jos jokin asia toistuu monta kertaa, esimerkiksi saat vuoden ajan joka viikko viikkorahaa 10 euroa, niin sen sijaan, että lasket 10 plus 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 10, plus 10, plus 10. lasket vain 10 kertaa 12. Potenssilaskussa on sama ajatus. Otetaanpa esimerkiksi shakkilauta. Shakkilaudassa on 8 kertaa 8 eli 64 ruutua. Pannaan yhteen kulmaan kaksi riisijyvää. Seuraavaan ruutuun pannaan kaksi kertaa se sama määrä, eli neljä jyvää. Seuraavaan pannaan taas kaksi kertaa se sama, eli kahdeksan jyvää. Seuraavaan menee 16 ja sitten 32, koska 16 plus 16 on 32. Ja seuraava menee 32 plus 32, eli 64. Kuinka monta jyvää menee kymmenenteen ruutuun? Entä 20. ruutuun? Montako jyvää menee viimeiseen ruutuun? Tänhän voi tietysti laskea. 20 ruutuun menee 2 kertaa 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 2 jyvää. Paperillesi ehkä mahtui vielä tuo laskutoimitus, mutta entä viimeisen ruudun tapauksessa? Asia voi merkitä näppärästi näin. Ensimmäiseen ruutuun menee kaksi jyvää. Seuraavaan menee kaksi potenssiin kaksi jyvää. Kolmanteen menee kaksi potenssiin kolme jyvää. Kymmenenteen menee kaksi potenssiin kymmenen jyvää. Kahdentekymmenenteen menee kaksi potenssiin kaksikymmentä jyvää. Ja viimeiseen ruutuun menee kaksi potenssiin kuusikymmentä neljä jyvää. Potenssissa on kyse siitä, että lukua kerrotaan itsellään tietty määrä. Merkitään kirjoittamalla kertomisten lukumäärä pienellä numerolla sen edeltävän luvun jälkeen oikeaan ylänurkkaan. Tätä pientä numeroa kutsutaan eksponentiksi. Näiden kertomisten lukumäärä voi olla myös pienempi kuin yksi. Lukupotenssi nolla on aina yksi, vaikka itse luku olisi jotain muuta kuin yksi. Jos potenssi on negatiivinen, silloin kyse on jakamisista. Esimerkiksi 5 potenssiin miinus kaksi tarkoittaa yksi jaettuna viidellä jaettuna viidellä. Potenssilaskuissa pätee myös samanlaisia laskusääntöjä kuin yhteenlaskussa ja kertolaskussa. Jos meillä on vaikka 5 potenssiin 2 kerrottuna 5 potenssiin miinus kolmella, kun tämä puretaan auki, nähdään, että jakajat ja kertojat kumaavat toisensa ja jäljelle jää yksi jaettuna viidellä. Eksponentit, eli ne pienet numerot, voi siis summata yhteen, kun kantaluku, eli potenssiin korotettu luku, on sama. Toivottavasti tämä selvensi tätä käsitettä ja herätti mielenkiinnon opiskella lisää. Tällä videolla käsiteltiin ihan perusteet siitä, mistä potenssilaskuissa on kyse. Potenssilaskuihin perehdytään yläasteen matematiikassa ja niitä opiskellaan lisää sen jälkeen kaikilla koulutusasteilla, joten asian kannattaa perehtyä. Hauskoja opiskeluhetkiä!